Very good evening from Finland. Oikein hyvää iltaa täältä etelästä. I am Tuija Robbins. Olen Tuija Robbins and this broadcast is coming in English and in Finnish. Tämä lähetys tulee englanniksi ja suomeksi. And we warmly welcome you to participate into our ASK project for asking help for humanity. Toivotamme teidät kaikki lämpimästi tervetulleeksi osallistumaan tähän ASK-projektiimme, jossa kutsumme apua ihmiskunnalle. We are going now directly to our next country, which is Myanmar, which is the formerly Burma. Ja ne menemme suoraan tähän seuraavaan maahan. Myanmar, eli Burma. And those general things what we can note about this Asian country, we see the location which is there in very tropical area, so that we can say again that this area is a place where a human being has been existing long time. Olemme taas niillä trooppisilla alueilla, mistä tiedämme, että ihmisasutusta on ollut jo hyvin kauan sitten. It is a busy country. Se on taas hyvin vilkas maa. There is about 51 to 52 million people. Burmassa on noin 51-52 miljoonaa ihmistä. But that we have to say that the last reports has been reporting that there may have been decreasing the number of people when normally it is increasing, but because of the difficult situations, that's why there may have been the flow away from Burma. Viimeisten raporttien mukaan saattaa olla niin, että väkiluku on vähentynyt, koska nämä suuret sisäiset ongelmat ovat olleet niin pitkään. It is said that Burma has had those wars longest than any other country. Sanotaan, että nyt Burmassa on ollut yhtäjaksoisesti sotia, sisällissotia enemmän kuin missään muussa maassa. I'm sorry, the slide order is now a little bit wrong, so we have to jump over some images and then go back again. Olen pahoillani, että nämä diat on nyt tällä hetkellä väärässä järjestyksessä. Joudutaan menemään vähän edes sun takaisin tätä meidän dia-esitystä. So British were conquering Myanmar after 3 Anglo-Burmese wars in 19th century, and it became a British colony 1824 until 1948. Brittiläinen yhteisö vallotti Burman niin sanotussa Anglo-Burman sodissa 1800-luvulla, niin Burmasta tuli brittiläinen kolonia 1824-1948. It became an independent nation, a democratic nation, 1948. Sitten siitä tuli tuo demokraattinen kansantasavalta 1948, but it didn't last long time, about 20 years, when again it was moving into the military dictatorship until 2011 from 1962. Sitä ei kestänyt todellakaan kauan, vaan sitten Burmasta tuli sotilasdiktatuurivaltio, joka oli 1962-2011. But even though this it became independent 2011, there still has been continuously going on some kind of civil wars.
Siitä huolimatta, että Burmasta tuli tasavalta, itsenäinen tasavalta, siellä on jatkunut näitä siviilisotia jatkuvasti. For instance, even the party leaders are former military officers, niin että nämä tämänhetkisen parlamentin jäsenetkin on aikaisempia sotilasvirkaa tekeviä. And there was also last year general elections, ja viime vuonna oli tämmöiset yleiset vaalit. When it was under British colonia, it was the second wealthiest country in Southeast Asia. Silloin kun Burma oli brittiläisen kolonian alainen, se oli toiseksi rikkain maa Etelä-Aasiassa. It has been the world's largest exporter of rice. Se on ollut kaikista suurin riisin tuottaja. And anyway, it became very healthy country. Siitä tuli hyvin rikas maa. But then these riches were going into the hands of Europeans. Mutta kuitenkin rikkaudet sitten valuivat eurooppalaisiin käsiin. During the World War II, because Great Britain tried to destroy everything in Burma so that the Japanese would not get any wealth from there. So the whole country was totally, completely destroyed. Ja toisen maailmansodan aikana Britannia yritti pitää Burman saavuttamattomissa japanilaisilta ja tuhosi koko maan käytännössä aivan täysin. So since then these problems have been increasing. Ja sen jälkeen nämä ongelmat ovat kasvaneet. Basically in religious groupings, Buddhism is 80% and Christianity is next but only 7%, and the others are even less. Uskonnollisesti Myanmar on 80% buddhalaista ja sitten kristittyjä vain 7% ja näitä muita uskontoryhmiä vielä vähemmän. So the problem in Burma, in Myanmar are very severe. Nämä ongelmat Myanmarilla on hyvin huolestuttavia. It has a lot of child soldiers. Sillä on hyvin paljon lapsisotilaita. It has child and forced slave labor. Sillä on lapsityövoimaa ja orjatyövoimaa. There is systematic sexual violence and human violence going on. Burmassa on jatkuvaa systemaattista seksuaalista väkivaltaa ja ihmisiä kohtaan olevaa väkivaltaa. There was not freedom of speech, which is still lacking. Sananvapaus on erittäin rajoitettua. And which is the really alarming it is that it is the second largest producer of opium and other illegal drugs. Se mikä on vielä huolestuttavampaa on, että Myanmar on toiseksi suurin maailman opiumin tuottaja ja monien laittomien huumeiden. Its poor healthcare system has been producing and bringing a huge problem of AIDS. Sen erittäin ongelmallinen ja toimimaton terveydenhuoltojärjestelmä on tuottanut erittäin suuren ongelman AIDSista. There are 32% of sex workers and 43% of drug users having AIDS. Burmassa on jopa 32% kaikista seksuaalisista työntekijöistä
ja 43% huumeiden käyttäjistä AIDSin alaisia. And that seems to be growing. Ja tämä vielä näyttää kasvavan. School system again is problematic. So there is compulsory elementary school until 9 years when it is normally until 15 or 16 years in international level. Koulurakenne on pakollista 9 vuoteen asti, mikä yleensä on 15 tai 16 vuoteen asti kansainvälisellä tasolla. But still the literacy rate was almost 90% 2000 because traditionally the Burman people value education. Mutta sitten ihmeellistä, että lukutaito vuonna 2000 oli jopa 90%, koska burmalainen järjestelmä suosii opiskelua ja koulutusta. And there are 101 universities, ja Burmassa on jopa 101 yliopistoa. So the nation itself would value the education. Väestö itsessään antaa arvoa opiskelulle. But now the problems in economic system is so severe that at the moment there has been also reducement of the literacy rate. Mutta koska nämä sisäiset ongelmat ovat olleet niin suuria, niin koulutusjärjestelmään ei sitten ole taloudessa riittänyt varoja ja nähtävästi tämä lukutaitoisuus on vähentynyt. But Burman people, as it seems to be all over in Asia, are themselves happy and positive people and very willing to take care of themselves. Mutta burmalaiset, kuten monet aasialaiset, ovat hyvin positiivisia ja valoisia ihmisiä, jotka varmasti haluavat itse hoitaa asioitaan. But this problem that there are 135 distinct ethnic groups and 108 different ethno-linguistic groups makes a lot of problems in unification, even though Burma has only one official language. Burmassa on 135 erillistä etnistä ryhmää ja noin 108 erilaista puhekieltä, vaikka Burmassa on sitten yksi pääkieli. Also, the whole country is very rich in its riches. Kuitenkin Burma on hyvin rikasta lähteistään, as said that it is producing a lot of rice. Burma tuottaa hyvin paljon riisiä, and precious stones are very known, rubies, sapphires, pearls and jade. Burmasta saa myös kaikkia jalokiviä, rubiinia, safiiria, helmiä, jadea. And also Burma has become all the time one of the tourist targets. So there are the increasing tourist numbers and at the moment tourism is a very known source of income. Ja tällä hetkellä Burmassa on noususuhdanne turismin kohdalla ja Burma olisi kohteena on erittäin suosittu tai toivottu. But of course, because of this instability and also Burma belongs to those countries at the moment where the fear of terrorism is increasing, so that decreases also the willingness or interest to go there. Mutta tällä hetkellä myös kasvavat ongelmat ja sitten terrorismin uhka myös Burmassa vähentää turismin kiinnostusta. But Burmese
people are very traditional, and they have several tens of or maybe hundreds different festivals and celebrations, which are religious celebrations. Mutta burmalaiset ovat hyvin traditionaalisia ja heillä on satoja tai ainakin kymmeniä erilaisia juhlia ja uskonnollisia tapahtumia. So here is one ceremony. Tässä on yksi seremoniakuva. And again we can see these colorful people ja vielä tämmöiset hyvin värikkäät ihmiset. But that is one of the Burma's trademark. Tätä voidaan pitää burmalaista ikään kuin merkkinä. The Kayan women and their necks. Nämä Kayan tradition naiset ja heidän kaulansa. So they are putting this metal ring around their neck. Some said that one per year, but it is not exactly so rapid. But anyway, there has been if I remember correctly, it was 43 centimeters have been the longest neck found in Kayan women. I'm sorry, I don't know what is that in inches. Sanotaan, että kaikista korkein kaula yhdellä Kayan naisella oli 42 senttiä. But then Burma has those tropical storms, which are very typical. Mutta sitten Burmassa on hyvin paljon näitä trooppisia myrskyjä, mikä on hyvin tyypillistä, but extremely beautiful landscape. Mutta sitten aivan uskomattoman kaunista maisemaa. And then these ancient temples which are seen rising through the scenery and landscape. Ja sitten nämä upeat temppelialueet, jotka nousevat sieltä täältä luonnosta. And these consist also very old temples. Ja Burmassa on erittäin vanhoja, several thousands years going backwards. Tuhansia vuosia, jotka menevät sitten taaksepäin. So now let us move into our meditation. Ja nyt jatkamme tätä meidän mietiskelyämme. I'm very sorry that we have to go through these slides back and forth. Olen todella pahoillani, että joudumme nyt menemään näitä dioja edestakaisin. So let us start by breathing in white light. Aloitamme hengittämällä valkoista valoa, drawing the light down from our souls. Vetämällä valon sieluistamme through lower triangle, through 3 lower bodies, mental, astral, physical, by sounding Om through each of them. Hengitämme alemman kolmion kautta 3 alemman kehomme, mentaalisen, astraalisen ja fyysisen, soinnuttamalla Om jokaisen kehon kautta. Imaginatively form another triangle between you as incarnated soul, you as soul upon the higher mental plane, and with the soul of your country. Mielikuvassasi luo toinen kolmio, joka muodostuu sinusta inkarnoituneena sieluna, sinusta sieluna korkeammalla mentaalisella tasolla ja kansasi sielun kanssa. Visualize a greater triangle between Shambhala, hierarchy and humanity. Visualisoi suurempi kolmio,
joka muodostuu Shambhalan, hierarkian ja ihmiskunnan välillä. Align vertically with the planetary head center, Shambhala, and with our Father Sanat Kumara in Shambhala. Virittäydy vertikaalisesti planetaariseen pääkeskukseen, Shambhalaan ja Sanat Kumaraan isämme Shambhalassa. And with planetary heart center hierarchy, which is the great ashram of Sanat Kumara. Ja planetaariseen sydänkeskukseen hierarkian, joka on Sanat Kumaran suuri ashram. Align with the three heads in hierarchy, the Bodhisattva, Manu and Mahachohan. Virittäydy kolmeen suureen johtajaan hierarkiassa, Bodhisattvaan, Manuun ja Mahachohaniin. See 7 ashrams in hierarchy through which the 7 rays are pouring through. Näe hierarkian 7 ashramia, joiden kautta 7 jumalallista sädettä laskeutuvat alas. Reaching the planetary throat center, humanity, saavuttaen planetaarisen kurkukeskuksen ihmiskunnan, and the new group of world servers, initiates, disciples, and aspirants, women and men of goodwill, saavuttaen uuden maailman palvelijoiden ryhmän, vihityt oppilaat ja aspirantit, ja hyvän tahdon naiset ja miehet. And the rest of humanity ja loput ihmiskunnasta. Align horizontally with our group members who are now meditating together. Virittäydy nyt horisontaalisesti ryhmämme jäseniin, jotka tällä hetkellä mietiskelevät yhdessä. Also with your triangle, visualizing them if many in rapid sequence. Ja kolmiosi tai kolmioihisi, nähden ne nopeassa rytmissä, jos niitä on monta. Stand in union with the spiritual army of the Christ, the coming one, forming the strong front of light. Seiso ykseydessä Kristuksen, hänen joka tulee henkisessä armeijassa, muodostaen vahva valon rintama. And demanding that the good and the beautiful and the truth will manifest on earth, vaatien hyvän, kauniin ja toden manifestoitumaan maaplaneetallamme. The Christ, the coming one, has promised to be at present if 2 or more would gather in his name. Kristus, hän joka tulee, on luvannut. Jos 2 tai useampi kokoontuisivat hänen nimensä, siellä hän olisi läsnä. Let us gather in his name. Kokoontukaamme nyt hänen nimensä. We have gathered in your name.
Lord Maitreya, be with us. Me olemme kokoontuneet sinun nimesi, Herra Maitreya, ole läsnä meissä. Let us welcome his presence. Toivottakaamme hänen läsnäolonsa tervetulleeksi. Let us respond to the vibrations of the Christ. Vastatkaamme Kristuksen välähtelyihin. Hierarchy and the Christ are looking upon humanity. Who are those who can respond to the vibrations of the future, to the nearing energies of the Lord? Hierarkia ja Kristus katsovat ihmiskuntaan. Ketkä ovat ne, jotka kykenevät vastaamaan tulevaisuuden välähtelyihin, lähestyvän Herramme energioihin? In the Christ everything is new. Kristuksessa kaikki on uutta. Be with your fellow human beings, your sisters and brothers as the Christ, our eldest brother, is with you. Ole kanssa-ihmistesi kanssa sisältäsi ja veljesi, kuten Kristus, vanhin veljistämme, on sinun kanssasi. Feel your human family, suffering humanity as the Christ, our eldest brother, feels towards you. Tunne ihmisperhettäsi kohtaan, kärsivää ihmiskuntaa kohtaan, kuten Kristus, vanhin veljistämme, tuntee sinua kohtaan. Master D.K. wrote, Mestari D.K. kirjoitti, He for whom the whole world waits has said that whatsoever shall be asked in his name, and with faith in the response, will see it accomplished. Hän, jota koko maailma odottaa, on sanonut, että mitä tahansa pyydetään hänen nimensä vastaukseen uskoen, se tulee tapahtumaan. Let us now start our work and remember his promises. Aloittakaamme työmme ja muistakaamme hänen lupauksiaan. In the name of the Christ, on behalf of humanity, let us ask help for Burma and its people. Kristuksen nimessä ihmiskunnan edustajina aloittakaamme työmme pyytämällä apua Burmalle ja sen kansakunnalle. And let us do that in our own words, ja tehkäämme se omin sanoin.
Let us ask a strengthening of the soul of Burma. Pyytäkäämme Burman sielun vahvistusta. Let us call the soul qualities of Myanmar to descend. Pyytäkäämme Myanmarin sielun laatuja laskeutumaan. Let us call the forces of restoration and the forces of light for aid for people of Myanmar. Kutsukaamme jälleen rakentamisen voimia ja valon voimia apuun Myanmarin kansalle. Let us call the purpose of the soul of Myanmar to be established. Kutsukaamme Myanmarin sielun tarkoitusta rakentumaan. And occultly let us demand that to happen. Ja okkultisesti vaatikaamme sen tapahtuvaksi. Let us see the Christ, the coming one in the heart of Myanmar. Näkäämme Kristus, hän joka tulee Myanmarin sydämessä. Let us see the light of Christ creating a unified, defending, protective wall of light around Myanmar. Näkäämme Kristuksen valon luovan, yhdistyneen suojaavan, vartioivan valoseinämän Myanmarin ympärillä. Magnetizing all good, repulsing all negativity and evil actions. Magnetisoiden kaiken hyvän, torjuen kaiken negatiivisuuden ja pahuuden teot. Let us see the light becoming stronger, expanding, merging and blending. Näkäämme valon tulevan vahvemmaksi, laajentuen, yhdistyen ja sulautuen, with the light of the neighboring countries, naapurimaiden valon kanssa. And with the light of the following countries ja seuraavien maiden valon kanssa. France, Ranska, Sweden, Ruotsi, Belgium, Belgia, Germany, Saksa, Denmark, Tanska, Holland,
Hollanti, Italy, Italia, Norway, Norja, Spain, Espanja, Greece, Kreikka, Turkey, Turkki, Great Britain, Iso-Britannia, Russia, Venäjä, Syria, Syria, USA, Yhdysvallat, Australia, Kanada, China, Kiina, Brasilia, Mexico, Ukraina, Slovakia, India, Israel, Palestina, Pakistan, Egypti, Afghanistan, Finland, Suomi, Iraq, Iran, Mali, Somalia, Serbia, Switzerland, Sveitsi, Indonesia, Yemen, Bosnia-Herzegovina, Japan, Japani, Nigeria, New Zealand, Uusi-Seelanti, Estonia, Eesti, European EU, Austria, Itävalta, Thailand, Thaimaa, Tibet, South and North Korea, Etelä- ja Pohjois-Korea, Armenia, Nepali, Jordania, Saudi Arabia, Libya, Vietnam, Lebanon, Unkari, Poland, Puola, Tansania, Portugal. Let us now meditate, visualize, invoke and sound the great invocation number 3. Mietiskelkäämme, visualisoikaamme, kutsukaamme ja lausukaamme suuri invokaatio numero 3.
Our deepest gratitude to the Christ for his presence. Syvin kiitoksemme Kristukselle hänen läsnäolostaan. May the peace of Shambhala rest upon Myanmar. Syvin kiitoksemme Kristukselle hänen läsnäolostaan. Levätköön Shambhalan rauha Myanmarin yllä. And upon all the other countries ja kaikkien muiden maiden yllä. And the United Nations ja yhdistyneiden kansakuntien. We thank you very much for your participation and for your presence. Me kiitämme teitä kaikkia lämpöisesti läsnäolostanne ja osallistumisestanne. Tomorrow we have at this same time 5 p.m. GMT Mongolia. Ja huomenna tähän samaan aikaan kello 19 meillä on vuorossa Mongolia. And here again you have this new schedule, and tässä vielä uudelleen tuo meidän uusi aikataulumme. But now namaste from Finland ja nyt namaste täältä Etelä-Suomesta. Thank you and bye bye. Kiitos ja hei hei.